Lisää kysymyksiin vastaamista. Lähdetään liikkeelle, eli lähdetään liikkeelle. Aivot lagaa taas ihan laittoman paljon. Kava I 2.3 kysyy, voitko henkisesti hyvin? Tällä varmaan tarkoitetaan, että yleisesti, eikä välttämättä tällä hetkellä mä oon hyvin väsynyt. Ehkä pieni krapula, mä en kyllä kauhean, no en mä kyllä kauheasti ole myöhä. Mutta henkinen hyvinvointi. Se on tosi vaikea sanoa. Siis, mulla on aina jotenkin ollut tosi vaikeaa vastaa johonkin sellaisiin kysymyksiin, koska mä en jotenkin osaa millään tasolla hahmottaa, että mikä joku kokonaisjuttu on. Siis semmoinen, että kuinka iloinen olet niin yleisesti ottaen. Koska me jotenkin niin vähän hahmotan tai ymmärrän, että mitä niin kuin on viime päivinä tai viime viikkoina tapahtunut. Me jotenkin elämme niin paljon koko ajan hetkessä. Ja sen takia mulla tosi monesti tulee semmoinen fiilis, mitä, onko nyt mennyt kuukausi? Siinä on varmaan jotain tekemistä ajantajun kanssa tai muun kanssa. Sitten mikä toinen, mikä on vaikea asia, on se, että kun meillä on vaan meidän oma viitekehys, mihin me voidaan viitata. Eli mä pystyn vain ymmärtämään ne hetket, kun mä oon itse ollut iloinen. Kukaan ei pysty millään tasolla hahmottamaan, että mitä on jonkun toisen ihmisen iloisuus. Ja sen takia on niin vaikea sanoa, että onko niin kuin epäterveesti liian henkisesti pahoinvoiva vai terveesti henkisesti pahoinvoiva vai mitä tahansa muuta tällaista. Koska kyllähän meidän kuuluu tuntea myös huonoja tunteita, siis semmoisia tunteita, jotka on voinut kai negatiiviseksi. Ja siinä ei ole mitään väärää. Mutta se varmasti, että milloin me voitaisiin kokea, että me ollaan henkisesti pahoinvoivia, on semmoiset tilanteet, että silloin kun itsekin kokee, että nyt mun pitäisi tuntea itteni henkisesti niin hyväksi oloksi ja ei koe ja jotenkin painaa jotkut asiat tai jotain muuta tällaista. Mutta sanotaan näin, että ainakin tällä hetkellä on paljon parempi olo kuin esimerkiksi joku vuosi sitten. Tai mä pystyn löytämään semmoisia tiettyjä kausia tai hetkiä tai kuukausia, ne mä pystyn jotenkin tajuamaan ja muistamaankin, että okei, silloin oli niin kuin koko ajan tietyllä tavalla vähän alhaista meininki. Mutta mulla ei ole koskaan semmoista, että mä menettäisin toimintakykyni. Siis sellaista, että mä oon ihan sillä, ei vittu mikään kiinnosta, moikka, mä nyt vaan makaan tässä. Et mä koko ajan pystyn hoitamaan itseäni elämää tällaista. Mä tiedän, että on ihmisiä, jotka joilla voi mennä niin paljon pahemmaksi se pahoinvointi, että niin, ei niitä kiinnosta syödä, ei niitä kiinnosta herätä ollenkaan. Ne saattaa olla sängyssä sillä niin kuin aamusta. Vittu pääki! Ehkä toi, mä toivon, että toi ei kuulu noin paljon, tai toi kovin paljon tänne. Mutta niin ei herää sängystä ja on suunnittelen koko päivän siinä ja ei tee mitään. Niin tällaista mulla ei ole ollut koskaan. En ainakaan muista. Mutta se mikä on vaikeeta, on tosi monesti yrittää miettiä sitä, että voiko keskimääräisesti paremmin. Onko jotain, mitä pitäisi ehkä korjata mielessä? Ne on niin kuin tosi vaikeita asioita itse päätellä. Ja en mä usko, että se on ehkä edes semmoinen asia, mitä on tarkoitus siitä niin kuin päätellä tai huomata. Mutta se mikä mun mielestä on aika hyvä semmoinen mittari mille tahansa asialle, esimerkiksi vaikka riippuvuudessakin. Kun on tämmöisiä peliriippuvaisia ja muita, niin ne väittää, että ei mulla ole riippuvuutta ja muuta. Mun mielestä se on ihan naurettavan helppoa vaan katsoa niiden elämää ja todeta, että sulla on riippuvuus. Eli se, että se riippuvuus vie niiden elämästä pois, niin ei vittu mä vihaan noita työmiehiä.
saatana, joka kerta tekee töitä, kun mä teen videoita. Miksi se tekee aina silloin näitä töitä, kun mä teen videoita, saatana? Ja, terve taas. Ja vieläkin kuuluu. Voi vitun saatana. Menisivät töihin. on niin vaikea arvioida sitä, että mikä on. Eikö niin. Eli siis se, että jos on joku käsi riippuvuudesta, niin pystytään ihan suoraan vaan katsomaan niiden elämää silleen, että hei, toi sun riippuvuus vie paljon tilaa sun elämästä ja sä annat liikaa asioita ja sä et pysty selkeästi hoitaa vaikka raha-asioita tai muuta, niin sä voit todeta niin kuin tosi helposti. Ja sama juttu sitten, jos on vaikka just tosiaan, että ei voi hyvin, en voi hyvin, niin senkin voi huomata siitä, että miltä se oma elämä näyttäytyy, mitä sä teet, silloin, kun sä et voi hyvin. Eli se, että sä käytät holtittomasti rahaa, sulla on hirveästi vaikeuksia hoitaa asioita, siis kämppää ei pysy kunnossa. Ja siis mun mielestä semmoinen pieni likaisuus ja muu, se on aika mun mielestä normaali. Se voi olla ihan vaan esimerkki siitä, että on kiire tai muuta. Se ei ole mikään sotkuinen kämppä kertoo mielentilasta, ei. Vaan siis, jos on oikeasti sotkuinen, siis sillä ei niinku ihan oikeasti. Musta tuntuu, että monet ei oikeasti niinku nähnyt semmoisia asuntoja, jotka on oikeasti sotkuisia. Sitten se, että niinku ei tämmöiset perusasiat, hampaiden harjaus, suihkussa käynti, pyykkien pesu, kaikkea tällaista. Ja sitten myös se, että mihin menee suurin osa siitä vapaa-ajasta, mitä käyttää. Ja sitten energiatasot, kaikki tällaiset asiat. Ja siitä pystyy huomaamaan asioita. Ja siitä mä oon pyrkinyt yleensä tarkkailemaan, että jos mä mietin, että niin kuin hei, koska monesti mieli tekee aika paljon asioita. Mieli on semmoinen asia, joka pyrkii kaikin tavoin kusettamaan sua, se pyrkii kaikin tavoin keksimään mitä tahansa tarinoita ja kuvioita sekoittamaan sun päätäsi, mutta tietyllä tavalla, kun vaan aina välillä pysähtyy ja miettii ja katsoo ihan suoraan, että hei, mitä mä teen tänään? Tai hei, mitä mä tein viime viikolla, tai mitä tahansa muuta. Ja tämä mielen toimintaa, siis mä itse ajattelen, ja tämä ei ole mitenkään kovin omituista ajatella näin, että meillä on juurikin tämmöinen aivojen mekaaninen koneisto, joka toimii vähän niin kuin automaatiolla. Ja sitten meillä on semmoinen tietynlainen introspektio, tietoisuus, siis tämmönen, joka meillä on, että joka tarkkailee meitä ja muuta. Joka on sellainen, että hei, vitsi, mulla on nyt vähän, ei nyt päänsä, kun vähän päätä jomottaa. Niin kuin mä tietoisuudessani mietin nyt sitä ja huomioin sen. Mutta sit kaikki tämmöiset tunteet, sit se, että sä tulet vihanen, niin sit sun on se ikään kuin tietoisuus, joka ei mukamas vaikutus siitä, tai ei vaikutu tietyllä tavalla siitä, mutta kaikki mitä sä yrität tehdä toimintana, eli hei, et hei nyt mä oon ihan vitun vihainen, voisinko mä yrittää rauhoittua, sit sä et rauhoitu selkeästi, sun keho on ihan kiihtynyt, ja sit sä oot sillä, että joku puhuu sulle, hei, mitä menee, sit sä sillä, no ihan vitun hyvin menee, ja vaikka sun tarkoitus ei ole tehdä sellaista toimintaa, niin se kääntyy sellaiseksi sen automaattisen mekaanisen koneiston kautta ja muuttuu sen tyyppiseksi komennoksi. Eli se sun komento menee se filterin läpi ja siitä tulee täysin erilainen komento. Ja se filteri on just vaikka sun tunnetila, mikä sulla on tai muuta. Ja sit samalla tavalla, kun sä alat miettimään jotain, hei, onkohan mulla addiktio, onkohan mä riippuvainen tästä uhkapelaamisesta, niin sun komento ikään kuin miettiä asiaa, menee tämmöisen filterin läpi, joka kääntää sen niin, että ei sulla ole mitään addiktioa, et sä millään tavalla ole riippuvainen. Et sä vaan tykkäät uhka pelaamisesta, ja ethän sä oot kuitenkaan pelannut kaikkia rahoja. Sitten niin tämmöisiä asioita tulee läpi siitä, ja alkaa muuttaa sun mieltä. Ja tälleen mä itse hahmotan omaa aivotoimintaa, ja se auttaa aika paljon, koska se, että ymmärtää, miten paljon sun aivojen se mekaaninen koneisto koko ajan laskelmoi väärin ja ymmärtää asioita väärin ja tuottaa vääriä tuloksia. Ehkä vielä parempi analogia, mitä voisi lähestyä tätä, on siis se, että vähän niin kuin, että jos sä teet matemaattisia tehtäviä,
niin jos et sä harjoittele matematiikkaa, niin ikään kuin sun koneiston laskentokyky on huono, niin sieltä tulee huonoja vastauksia. Tai siinä, että sä mietit jotain pluslaskuja, päässälaskuja, niin ne on hidasta, niin sama asia. Et sun tietoisuus ei lisää, tai jos lisää, niin sä lasket tosi huonosti päässä, tai sitten huonolla tavalla. Niin ei käytännössä ihan oikeasti pohdi semmosia asioita, vaan se tuottaa vähän niin kuin automaattisesti niitä vastauksia. Ja sen sillä nopeudella, mitä sä oot harjoitellut päässä laskuja. Totta kai siinä on se tietynlaisia systeemejä. Mutta nämä on niin vaikeita asioita hahmottaa tietenkin just sen takia, että me yritetään aivojen kautta hahmottaa meidän omia aivoja. Se tuottaa näitä ihan vitu omituisia mindfuckeja. Se aiheuttaa paljon näitä ongelmia. Sen takia auttaa se, että sä luot sen idean ja ajatuksen jonkunlaiseksi systeemiksi, jonkunnäköiseksi abstraktioksi, minkä sä pystyt ymmärtämään, ja käytät mahdollisimman yksinkertaista kieltä, mahdollisimman yksinkertaisia termejä, puhut vaikka siitä, että sulla on komentoja ja filtereitä, tai mikä ikinä itselle toimii, ja sen kautta pyrkii hahmottaa sitä omaa aivotoimintaa, niin se auttaa aika paljon. Ja aika paljon pystyy ajatella paremmin, jos ymmärtää ihmisten tekemiä ajatusvirheitä, ihmisten aivojen toimintaa yleisellä tasolla. Mun mielestä on periaatteessa turhaa ymmärtää niin mikrotasolla, että joo, tässä nämä synapsit toimii näin ja näin ja näin. On se kiinnostavaa ja muuta, mutta ei se välttämättä anna sulle mitään vastauksia. Mutta se taas kerran riippuu siitä, minkälainen ihminen sä oot. Niin, palatakseni siihen, että voiko henkisesti hyvin. Se on semmoinen asia, mitä mun on aina vaikea sanoa tai mitata. Mutta mä veikkaan, että varmaan paras tapa lähestyä on tosiaan subjektiivinen, täysin subjektiivisesti, eli se niin kuin omista lähtökohdista. Ja miettiä, tai itse asiassa ei subjektiivinen, vaan enemmänkin suhteellinen. Ja miettiä, että mitkä on niitä omia henkisen hyvinvoinnin huippuja, ja onko me tällä hetkellä siinä, niin mitkä mä oon voinut itse muistaa tai kokea henkisen hyvinvoinnin huippuna. Ja tänä vuonna ehkä, sanotaan, että tämä vuosi ylipäätänsä, niin joo, parempi kuin viime vuosi. Ja näin. Ei mulla kestä, mä voisin kyllä itse asiassa vaasaa paljon enemmänkin tässä, mutta mä lopetan nyt, koska mä tiedän, että se menee ihan liian pitkälle. Halusin vähän tuoda vähän muutakin vastausta, kun mä vastaan vaan, että joo, voin hyvin. Että siinä on jotain muutakin sisältöä taustalla. Ja suurin syy on tosiaan se, että mun on niin vaikea jotenkin vastaa semmoisiin niin kysymyksiin, jotka on jo suureellisia, eli niissä on jotain mittaa. Ne ei ole sillä, että hei, tää on näin monta senttiä pitkä tai joo, mun kyrpä. Eikö kun ei ole mitään semmoista onnellisuussuuretta, jotain sellaista, että hei, tässä on, tai siis niitähän on yritetty kyllä tehdä, mutta ne on vähän sellainen keinotekoisia. Niin sen takia se on vähän vaikea. Mutta ehkä jos tekisi jotain semmoista onnellisuuspäiväkirjaa tai jotain tällaista, että laittaisi tyyliin, että miten arvioisin tämän päivän asteikolla 1-10. Jos mä tekisin semmoista joka päivä vuoden ajan, niin sit mä varmasti pystyisin vastaamaan paljon paremmin kysymykseen. Totta kai on vähän vaikea laittaa omia tunteita asteikolla 1-10, mutta ainakin voi suurin piirtein laittaa. Niin ehkä semmoinen olisi semmoinen aika ehkä hyödyllinenkin, en tiedä. Mä tuskin jaksan tehdä sellaista. Mä huomaan, että mä oon lähtenyt tekemään jotain mitä tahansa, siis olkoon se sitten, niin kuin, että mä laskisin monta alkoholionnosta mulla menee viikossa, tai mä laskisin mitä tahansa muita asioita, tyylitsekkaisen painoa ja tällaista. Kyllä mä sitäkin tein, mutta mä vaan kyllästyn enkä jaksanut enää. Mutta totta kai nyt vaikuttaa niitä se, että mulla ei ole vaakaa enää. Joskus mulla oli. Mä olin niin läski, että se meni rikki. Niin mä oon vaan tosi huono jaksamaan tehdä tollaista. Mun tapahtuu aika monesti sillä, että mä oon aloittanut sen, että mä teen sitä, ja sitten mä yhtäkkiä mietin, että hetkinen, eikö mä tehnyt joka päivä jotain? Mikä se oli? Aa, niin mun piti laittaa niitä juttuja, ja sitten mä huomaan, että mä en ole niinku kahteen viikkoa tehnyt mitään. Mulla jotenkin voi katoa mun aivoista yhtäkkiä semmoinen, niinku, että hei, päivittäin sun pitäisi tehdä näin, niin se vaan jotenkin ajatuksena katoa, mä keskityn johonkin muuhun. Ja sitten mä huomaan, että oho, mun piti tehdä 2 viikkoa sitä, mä unohdin kokonaan. Ja sit, niinku, ton takia tommoset jutut ei jotenkin toimi mulla. Mutta joo, sellainen vastauskysymys.